Oota vielä. Vähät. Tum. Tadaa. Tadaa. Hyvä. Ja sit mennään. Luna. Ai sulla jää. Noniin, hyvä. Toi mäki oli vähän liikaa. Mennään näyttämään. Jos ton menisi ylös, niin varmaan olisi liikaa. Tuoppa Luna tänne päin. Että hetkeksi aikaa valot päin. Tien näkyykö korkeuseros, mutta toi oli liikaa toi mäki, että rupes sutimaan.